Tervetuloa Kotokunnas Artin taidekanavalle ja Rinnelän tilalle. Mä olen Sari ja mä asun täällä mun puolison, koiran, 2 hevosen ja ankkojen kanssa. Mulle Rinnelä on paitsi koti, myös työpaikka, koska täällä mä teen töitä taiteilijana ja yrittäjänä. Me muutettiin Rinnelään 3 vuotta sitten keväällä. Tämä on meidän 3. yhteinen talo ja joka kerta me ollaan muutettu enemmän ja enemmän maalle. Nyt me asutaan vihdoin metsän ja peltojen sylissä ja varmaan siksi tämä tuntuu ehdottomasti eniten kodilta. Siitä huolimatta, että kauppareissulle ei lähdetä tuosta vain, eikä ruokaa todellakaan tilata tänne kotiin kuljetuksella. Pikkuruiseen kyläkauppaan ajaa nimittäin useamman kilometrin ja muiden palveluiden pariin vieläkin enemmän. Maalla asuminen on mahdollistanut myös suuren lapsuuden unelman toteutumisen, eli hevoset, joiden kanssa ollaan kuljettu yhteistä matkaa nyt jo yli 7 vuotta. Hilu ja Nana ovat ehdottomasti yksi isoin syy, miksi olen kiitollinen elämästä ihan joka päivä. Lisäksi ne ovat myös tosi hauskoja tyyppejä ja osaavat aina tehdä päivästä paremman. Puhumattakaan siitä, miten paljon ne ovat nyt jo opettaneet. Vaikka mä rakastan arjen romantisointia, maalaisestetiikkaa ja kukkamekkoja, tulet todennäköisesti harvoin näkemään mua hengailemassa eteerisesti niityillä hidastetuissa otoksissa. Mä rakastan fiilistellä sellaista kuvastoa, mutta rehellisesti se ei ole mun todellisuutta, vaikka mä asun maalla. Mulla on useimmiten jalassa kulahtaneet kumpparit, päällä huppari, jossa on maalitahroja, ja hiuksissa useimmin kuivikepurua kuin laitetut kiharat. Mun arki ei pysy kauniisti kehyksissä. Se rönsyilee ja karkaa hyppysistä. Maalaaminen ja eläinten hoitaminen ovat molemmat herkästi sotkuisia hommia, joten täydellisten otosten sijaan tällä kanavalla on enemmän luvassa täydellisen arkista maalaiselämää. Taiteen tekemisen lisäksi mun toinen suuri rakkaus on taiteen opettaminen, ja sitä mä teen niin verkkokursseilla kuin livekursseilla. Ihan erityisesti mä haluan mun kursseilla opettaa ja rohkaista heitä, jotka ovat vasta harrastuksen alkutaipaleella ja ehkä epäilevät omia kykyjään. Mun kursseille uskaltaa tulla ilman kokemusta ja juuri sellaisena kuin on. Siltä pohjalta suunnittelen aina myös kursseilla tehtävät harjoitukset. Kaikkein parasta on nähdä kurssilaisten rohkeuden kasvaminen, oivaltamisen ilo ja oman tyylin löytäminen. Kun mä olin nuorempi, mun äiti sanoi, että musta pitäisi tulla opettaja, vaikka jonkin kielen opettaja. Ja musta tuntui aina, ettei se ole yhtään mun juttu. Kävi kuitenkin ilmi, että äiti oli oikeassa. Piti vain löytää se juttu, mitä mä rakastan opettaa, ja mulle se on taide. Mulle tämä koti on muutakin kuin talo. Se on tämä koko vanha pihapiiri, lumen alla nyt nukkuva puutarha, aurinko, joka herättää aamuisin keittiön ikkunasta ja laskee kesällä metsän taakse.
vanha tiilinavetta, joka on enemmän kaunis kuin käytännöllinen, ja talo, jossa on edelleen alkuperäiset narisevat lattialaudat, mutta myös toki kaikenlaista rempattavaa. Kesällä pihalla kukkii aivan liian reheväksi riehaantunut omenapuu ja tilan ensimmäisen emännän vaalimat huikeat sammanleimupenkit. Pihan perällä nököttää ihana vanha hirsimökki, jonka rakennusajankohdasta ei kenelläkään vaikuta olevan tarkkaa tietoa, mutta sen löylyt ovat edelleen ihan parhaimmat ikinä. Täällä luksus tulee asioista, joita ei saa kaupasta ostamalla. Ja mun mielestä se on ihanaa. Rinnelässä asuu rauha, jossa on helppo kuulla omat ajatukset. Se on turvallinen paikka silloin, kun omassa mielessä hyrrää liikaa ajatuksia, mutta myös silloin, kun tekee töitä ja kaipaa inspiraatiota. Mä toivon, että näillä videoilla mä voin avata ovet Rinnelään ja mun työhuoneelle ja ehkä jakaa osan tätä tunnelmaa ja inspiraatiota myös sille puolen ruutua. Joten tämän pienen esittelyn myötä tervetuloa seuraamaan arkea meidän pienellä maalaistilalla. Nähdään seuraavalla videolla.